Moi. Ääri-islamistiset terrorijärjestöt Hamas, Hezbollah ja Huthit käyvät hyökkäyssotaa Israelia ja koko demokraattista länttä vastaan. Pahan akseli Iran ja omaa raakalaismaista sotaansa Ukrainassa käyvä Venäjä tukevat ja kannustavat. Tämä ei hyvän tahtoisia hölmöjä Suomessa häiritse, koska heidän koko energiansa ja tarmonsa menee Israelin vastustamiseen ja tuomitsemiseen. Ei unohdeta Ukrainan tukemista, mutta tänään ajattelin puhua lähinnä presidentinvaaleista. Eilen keskiviikkona alkoi ennakkoäänestys ja tänään torstaina julkaistiin maaseudun tulevaisuuden uusin presidentti Gallupi. Aleks Tubon ykkösenä hän on vetänyt pikkasen lisää kaulaa Pekka Haavistoon ja sitten myös Hallaahon ja Olli Reenin kannatus on nousussa. Olen kiertänyt maakunnissa puhumassa Aleksin puolesta ja nyt ajattelin vähän kertoa, mitä asioita siellä on tullut esiin. Ensinnäkin tänään torstaina tuolla Kymessä kaikki kehuivat Aleksin erinomaista esiintymistä eilen Yleisradion tentissä. Alexander Stubb piti loistavan puheen ilman paperia. Kaikki muut lukivat myös paperista. Alexander Stubb vastasi erinomaisesti haastattelijan haastavinkin kysymyksiin ja sivumenen sanoin puhui myös rauhasta Ukrainaan, vaikka Tarja Halonen ja kumppanit ovat väittäneet, että jos puhuu rauhasta, niin leimataan putinistiksi. No ei leimata. Minä puhun rauhasta, Aleksander Stubb puhuu rauhasta, Sauli Niinistö puhuu rauhasta. Kukaan ei ole esimerkiksi meitä leimannut putinisteiksi. Kun Aleksia on kehuttu, on korostettu seuraavia asioita. Ensinnäkin, jos katsotaan hänen ansioluetteloaan, nimenomaan presidentin toimivaltaan kuuluvissa asioissa, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, johon kuuluu luonnollisesti myös EUn yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka, niin ansioluettelo on todella rankka ja raju. Hän on opiskellut maailmalla, väitellyt tohtoriksi huippuyliopistossa, Britanniassa nimenomaan kansainväliset kysymykset, kirjoittanut kirjoja kansainvälisistä kysymyksistä EU-asioista, ja jos ajatellaan hänen poliittista osaamistaan, kokemustaan, se on nimenomaan kansainvälisessä politiikassa. Lisäksi Alexander Stubb on länsimielinen, tähän aikaan sopiva uusi tasavallan presidentti. Hän on kannattanut Suomen jäsenyyttä Natossa jo silloin, kun kilpailevien ehdokkaiden puolueet, esimerkiksi Demarit, Kepu, Vihreät, ovat olleet Suomen NATO-jäsenyyttä vastaan ja tulleet tälle kannalle vasta sen jälkeen, kun Venäjä raakalaismaisesti ja rikollisesti hyökkäsi Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Aleksilla on huikeat verkostot maailmalla, johtuen tietysti näistä tehtävistä, mitä hänellä on ollut EU-parlamentissa Suomen pääministerinä, Suomen ulkoministerinä ja niin edelleen. Aleks on tunnettu maailmalla ja hänellä on aivan huippu kielitaito. Se asia, joka myös kannattaa muistaa, on se, että kun Martti Ahtisaari eräällä tavoin jäi eläkkeelle perustamastaan rauhanvälitys- ja rauhanedistämisjärjestöstä CMIstä, niin hän, nimenomaan Martti Ahtisaari, kutsui Alex Tubbin seuraajakseen järjestön hallituksen puheenjohtajana. Kaikki nämä ansiot on tullut vahvasti esiin näissä keskusteluissa, vaikka toki katsotaan, ja minäkin katson, että monia muitakin hyviä presidenttiehdokkaita on tällä hetkellä tarjolla. Presidentin varsinaiseen toimivaltaan kuuluvissa asioissa, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, Alexander Stubilla on erittäin vahva tieto, taito, kokemus ja osaaminen. Mutta totta kai seuraavakin tasavallan presidentti tämän varsinaisen toimikenttänsä, joka on ulko- ja turvallisuuspolitiikka, jossa hänellä on peruslain mukaan toimivaltaa, niin sen lisäksi totta kai hän myös osallistuu Suomessa halutessaan sopivassa määrin kansalliseen keskusteluun, toimii unilukkarina, herättelee keskustelua, niin kuin Sauli Niinistö on sanonut, tai toimii arvojohtajana, jota muut ovat korostaneet. Mitä tulee näihin sanoisiko enemmän keskeisiin kansallisiin kysymyksiin liittyviin asioihin. Turvallisuuteen sisäisessä mielessä, työntekoon, yrittäjyyteen, julkiseen talouteen, vastuullisuuteen, niin Alexander Stubb tietysti kokoomuslaisena presidenttiehdokkaana on näissä asioissa kokoomuslaisen ajattelun omannut henkilö ja omaava henkilö. Sen ytimessä on oikeastaan se, että kaiken taloudellisen hyvinvoinnin ja myös taloudellisen turvallisuuden lähtökohtana on työnteko ja yrittäjyys. Politiikan pitää olla sellaista, että se tukee työntekoa ja yrittäjyyttä, että julkista taloutta hoidetaan vastuullisesti, ei kuvitella, että loputtomasti voidaan velkaantua ja että se ei muka maksa mitään. Vasemmalla luulaan, että taloudellinen hyvinvointi perustuu verotukseen, mutta ei se perustu verotukseen vaan verotus on väline, jolla osa näistä työnteon ja yrittäjyyden hedelmistä voidaan ja tuleekin tietysti käyttää yhteiseksi hyväksi. Rakennetaan sairaaloita, kouluja, pidetään yllä sosiaaliturvaa ja edelleen. Tämä kokoomuslainen ajattelu on tietysti Alexander Stubbin ajattelua. Ja vaikka presidentti valtaosin tekee ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa monin tavoin kotimaassa ulkomailla, niin näissä kysymyksissä... Hänellä on myös näissä muissa kysymyksissä roolinsa mielipidevaikuttajana julkiseen keskusteluun puheiden ja haastattelujen kautta osallistuvana valtiollisena toimijana. Mutta tietenkään se ei tarkoita sitä, vähän niin kuin Olli Reino haastanut, että presidentti tai presidenttiehdokkaan pitäisi mennä ottaa kantaa johonkin ajankohtaisten työmarkkinakiistojen yksityiskohtiin, kuten ensimmäisen sairaspäivää rahan palkalliseen tai palkattomuuteen. Ja tietystikään se ei tarvita sitä, että pitäisi ottaa kantaa johonkin toiseen ajankohtaisen työmarkkinakiistan yksityiskohtaan, vaikkapa siihen, miten suhtautuu poliittisiin lakkoihin, joita minä tietysti ankarasti vastustan. Poliittinen toiminta kuuluu ihmisten omalle vapaa-ajalle. Vielä lyhyet kommentit ajankohtaisista. Asioista. Nimittäin 13. tammikuuta on Hesarissa otsikko Rusits taistelijalta väite ankarasta vankila-arjesta Suomessa. Tässä tämä torden, jota korkeamman oikeuden mukaan ei saa luovuttaa Ukrainaan, koska vankilaolot on siellä liian huonot ja jota syytetään kauhistuttavista rikoksista Itä-Ukrainassa, moitti Suomen vankilaoloja venäläiselle uutistoimistolle liian ankariksi hei korkein oikeus, olisiko kaveri sittenkin pitänyt luovuttaa sinne Ukrainaan? Vankilat on siellä ehkä sittenkin vielä parempia kuin nämä kauhistuttavat olot Suomessa, joista hän valittaa. Sitten toinen juttu. Ylen sivuilla oli 11. tammikuuta Alma Tuuvan haastattelu. Alma Tuuva on sitä mieltä, että kapitalismi on mätäjärjestelmä ja hän kertoo, että hän ei halua tehdä perinteistä työtä. Hän elää mieluummin tukiaisten eli sosiaalitukien varassa. Alma ei ilmeisesti ymmärrä, että se, että hän voi elää sosiaalitukien varassa, perustuu siihen, että muut tekevät työtä. Ja nyt on sanottava Almalle, mikäli et pysty elättämään itseäsi freelancerina ja tällaisena vaikuttajana ja käsikirjoittajana, mitä teet ja mikä on hieno juttu, mutta mikäli ei toimeentulosi tule näistä, niin sinun on tehtävä työtä koska työikäisen, työkykyisen ihmisen velvollisuus on itsensä ja toimeentulonsa hankkimiseksi tehtävä työtä. Näin se vaan on. No sitten on lopuksi vielä toinen kapitalismin kaataja. Tämmöinen entinen, anteeksi, nykyinen näyttelijä ja käsikirjoittaja Amanda Palo, joka sanoo Hesarissa 15. päivä tammikuuta seuraavaa. Jos palolle luvattaisiin, että kapitalismi saataisiin rikottua varastamisella, hän kannustaisi kaikkia siihen. Amanda Palo, vasemmistolainen taiteilija, on siis sitä mieltä, että varastaminen on ok, koska ihmiset joutuvat varastamaan nälkäänsä ja pysyäkseen elossa. No ensinnäkin hänelle on sanottava, että Suomessa kukaan ei joudu varastamaan nälkäänsä pysyäkseen elossa. Ei kuka. Ja toiseksi, kun hän haluaa torjua tähän varastamiseen liittyvää häpeää, niin sanottakoon, että se on aivan oikein, että varastamiseen liittyy häpeää, sillä varastaminen on väärin. Lopuksi on sanottava hänelle, kun tätä kapitalismia pitää kaata, mitä tarjotaan tilalle? Sosialismiako? No näin hänen isänsä sukupolvi teki, tarjosi Neuvostoliittoa tilalle ja marssi kommunismin puolesta, mutta Sosialismi on lähinnä raunioittanut eri maiden talouksia viimeksi Venezuelan. Eli nämä vasemmistotaiteilijat haihatteluineen voisivat vähän miettiä asioita lisää. Tämä itse asiassa tällä kertaa. Moikka! Peace.